Termosi, tervetuloa tekniikkaluolaan. Tässä on Nothing Ear 1, Bluetooth-korvakuulokkeet, korvanapit, True Wireless sellaiset. Entisen OnePlus Pomon Carl Payne uuden firman ensimmäinen tuotos. Tullut markkinoille jo viime kesänä, mutta nyt mä sitten otin näin käsittelyyn. Katsotaan millaiset. Tervetuloa mukaan. Tosiaan kaikille tuttu Carl Pei, entinen OnePlus Pomo, yksi firman perustajista, lähti sieltä sitten ja perusti Nothing-nimisen yrityksen. Ja tosiaan Ear 1 on ne ensimmäiset fyysiset tuotteet, mitä sieltä firmasta on tullut ulos. Kesällä ilmeisesti tulossa puhelinta, mitä heidän hyvinkin mystistä julkistustilaisuudesta oli havaittavissa, luettavissa, mutta keskitytään nyt näihin. Mä oon näitä perjantaista asti käyttänyt enemmän ja vähemmän, ja tässä nyt tämmönen jonkinnäköinen käsitys, mutta katsotaan ensin unboxing alta pois. No vihdoin viimein mulla on Nothing Ear 1 tässä käsissä. Näitä mä oon pitkään jo miettinyt. Puoli vuotta sitten tilasin itselleni, niin katsotaan tosiaan mitä paketista löytyy. Voisin kuvitella, että kuulokkeet. Ainakin toivon niin. Muuten olo voi olla hieman pettynyt. Noin, eli paketti tosiaan näyttää tämmöseltä. Siinä näkyy toi kuuloke tuossa kannessa. Mä muistaakseni tilasin valkoiset tämmöset. Katsotaan mitä sieltä paljastuu. Siitä lähtee ensimmäinen paketti auki. Ja näin. Ja sieltä paljastuu toinen paketti. Hopeinen sellainen. Noin, ja nyt täällä itse kuulokkeet. Läpinäkyvä tämmönen latauskotelo näillä. Oho, nyt toi jäi tohon. Itse asiassa katsotaan ensin, mitä täällä paketissa muuta on, vai onko mitään. Täällä on näitä eri korvasovitteita. S, L ja sitten veikkaisen tossa nyt sitten keskikokoiset. Ja täällä sitten USB-A, USB-C kaapeli. Yes. Ja sitten täällä on vielä jotain. Tätä on ihan hauskasti kyllä tehty tää. Jotenkin vähän erilainen mitä yleensä. Ja itse asiassa täältä löytyy sitten toi QR-koodi, millä saa ton sovelluksen ladattua. Voisin kuvitella kyllä, että se löytyy ihan Play-kaupastakin. Ja tässä sitten tämmönen pieni infolehdykki. Mut joo. Pistääs noin tohon vähän niinku näytille. Ja siinä nyt sitten kuulokkeet. Eli tosiaan tämmönen läpinäkyvä latauskotelo USB-C. Liitäntä löytyy täältä. Muistaakseni tämä tuki myös langatonta latausta. Ja sitten siinä on nappi. Voisin kuvitella, että se on tuommoinen yhdistämisnappi. Ja siitä se aukeaa. Sieltä heti lähtee valo päälle. Tämä on muuten hauska tämä yksityiskohta, tämä tämmöinen pieni niin kuin kuoppa tässä kotelossa. Voisin itse ainakin kuvitella, että tämmöinen kikkailu tämän kanssa tulee olemaan pääosassa silloin, kun näitä pitää kädessä. Mut joo. Täällä itse kuulokkeet magneettisella kiinnityksellä. Siihen jää mukavasti kiinni. Ja näissä tosiaan erottavana tekijänä, että oikean puolessa kuulokkeessa on toi pieni punainen täplä tossa. Tää on ihan hauska tää kuuloke itsessään, koska se on tommonen läpinäkyvä tosta varrestansa. Mut joo, siinä itse pakkauksen sisältö. Niin otetaan vähän kokemuksia, niin pystyy sitten näistä sanoonkin jotain. Hyvä. Ensinnäkin mä tykkään näiden muotoilusta. Nämä on mukavalla tavalla hiukan erilaiset. Toki toi muotokieli nyt on tommonen, niin kuin tuli jossain muistaakseni TikTok-kommenteissa, että kopioitu AirPodsista. Ja joo, kyllä ton muotokielen tunnistaa näistä. Mutta kuitenkin tässä on semmoista pientä omaa. Mä tykkään tosta läpikuultavasta muovista, mikä taas sitten meidän teineiltä sai täystyrmäyksen, ihan hirveän näköinen, mutta ehkä se tämmöiseen boomer-sukupolveen sitten toimii. Näiden akun kesto on mun mielestä
ihan kohtalaisella tasolla, mutta se, mikä näissä oli kyllä yksi parhaista ominaisuus, ainakin mun korvaan, niin nämä oli todella miellyttävät päässä. Tosi kevyet, ne ei oikeastaan painanut juuri ollenkaan. Tietysti kuulokkeet on hyvin yksilöllinen asia, ja nämä nyt sitten vaan sattu sopiin ainakin meikäläisen tuohon kurvakäytävän suulle aika mukavasti. Et näitä oli mukava pitää pidempiäkin aikoja, vaikka tuossa on tuo sulkeva rakenne. Mulla monissa tuommoisissa sitten rupeaa jossain vaiheessa pikkusen, se vähän ehkä painaa tai muuta vastaavaa, mutta näissä ei tullut semmoista. Eli mukavan kevyet. Äänenlaatu näissä on tosi mukava, ehkä vähän semmoinen pikkusen bassovoittonen, kuitenkin semmoinen suhteellisen tasapainoinen kokonaisuus. Et ehkä vähän just sieltä alarekisteristä iskee enemmän, mutta kuitenkin ei sillä tavalla liian häiritsevästi. Muutamia puheluita mä näillä kokeilin soitella, ja sieltä ainakin väki on ihan tyytyväisenä sanoa, että kyllä kuuluu, ja ihan hyvinkin ilmeisesti kuului. Sitten yksi, mitä tuolla TikTokin puolella toivottiin, että mä kävisin tämän kuulokkeitten nämä kosketuseleet läpi. Itse asiassa sen verran mä nyt teen, mä luntaan täältä appista nämä kaikki eleohjaukset. Eli tämä appi on tosiaan suhteellisen mukavan yksinkertainen. Täältä löytyy kaikki tarpeellinen, mutta ei oikeastaan mitään ylimääräistä taukkaa. Mutta tosiaan, molemmat vasemman ja oikean napin pystyy erikseen säätämään, ja triplanäpäytyksellä täällä on seuraava kappale, edellinen kappale, ääniohjaus ja sitten ei toimintoa ollenkaan. Tap and hold, sillä saa ton vastamelun päälle tai pois. Ja sitten tuolla tuplanapautuksella sitten se on play tai pause. Ja sitten juurikin tuo ylös-alas liike, niin sillä sitten saadaan äänenvoimakkuutta säädettyä. Kotelosta löytyy niin USB-C-lataus kuin sitten ihan langatonkin lataus. Ei ehkä kaikista pienin mahdollinen kotelo, mutta ihan tuommoinen taskuun menevä kyllä. Vastamelu näissä ei ollut ehkä se kaikista jykevin sellainen, että se sieltä leikkaa sopivasti semmoset häiritsevät äänet pois, mutta tälle ei saavuteta semmoista Sony-maista tai Panasonic-maista semmoista toiseen ulottuvuuteen pääsevää vastamelua. Et enemmänkin just semmoista, että se sieltä just leikkaa ehkä niitä pahimpia meteleitä pois. Mutta kaiken kaikkiaan satasen hintaluokkaan nämä mun mielestä kyllä toimii todella hyvin. Hyvin tasapainoinen kokonaisuus, hyvä äänenlaatu, mukavat päässä, kevyet päässä ja mun mielestä ihan tyylikkään näköisetkin. Ja toi appi oli oikeasti mukava, semmoinen sopivan selkeä. Eli kyllä näistä lähtee vahva suositus. Mä en tiedä, myykö näitä tällä hetkellä Suomessa kukaan muu kuin verkkokauppa, mutta tosiaan tuolta ulkomailta näitä sitten suopi tillailla, jos näin kokee asiakseen. Mutta mä ainakin uskallan näitä suositella. Tei tässä tämmönen katsaus Nothing Here ykkösiin, niin ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kuin.